Tuu pois sieltä. Sä oot ollut tosi stressaantunut, mutta eläinlääkäri auttaa. Tohtori Francis on erikoistunut käyttäytymishäiriöihin. Ei mulla ole käyttäytymishäiriöitä. Joo, ei mullakaan ole. Toi mun ihminen on seko. Jos mä vaikka tuon linnun raadon, niin se heittää se pois. Ei, mitä mä teritän sulle äiteen? Mä juoksen ja meen ulos, mutta en oo päässyt mihinkään. En mihinkään! Wanna... Joku on mun hiekkalaatikossa. Kaverit, täällä on nameja! Voi mel. Tunteeks kuka teistä kapteeni Lumipalloa? Ja taas lähtee. Lunta tupaan! Oi, Lumipallo! Onko se kunnossa? Ei lähelläkään, ei. Ei. Tänne kavu. Pentu lähtee pesästä. Ei, hän jää kotiin mun kanssa, turvallisesti. Hei Max, Lassi sit lähti. Mitä? Paketti on lähtenyt. Näkeekö kukaan häntä? Eipä näy. Huomio! Tässä kapteeni Lumipallo! Tarvitaan apujoukkoja! Vetki, kaverit! Eka askel pois pelosta on esittää, ettei pelkää. Ai, se onkin vaan toi outo pikkukaveri. Au!